tervetuloa tämän kesän ainoihin oikeisiin rockfestivaaleihin. Te tiedätte mitä mä tarkoitan. Meille on kunnia olla täällä. Auttakaa meitä vähän. Ämyn puheenjohtaja Liisa Jormola, niin pysyykö Ämy tulevaisuudessakin ilmaisena? Joo, se on just, että ollaan tämmöinen epäkaupallinen, eli kaupallisesti sitoutumaton, poliittisesti sitoutumaton, uskonnollisesti sitoutumaton yhdistys, jonka tarkoituksena on siis todellakin järjestää tämmöinen ilmainen rockfestivaali. Ämy Rock on aika erikoinen nimi. Mistä tämä nimi on oikein tullut? Meillä oli nimen keksimistalkoot aikanaan ja minun jo edes mennyt isäukkoni, joka ei ymmärrä rock'n'rollista yhtään mitään, ei koskaan ymmärtänyt. Hän ehdotti tätä nimeä ja kaikki rakastui siihen välittömästi. Joey Luumäki, olet tullut yleisönä tänne Ämy Rockiin. Mitä täällä on niin kiehtovaa, että Helsingistä saakka tänne tulee? Minä tulin sen takia, koska tämä on tämmöinen iloinen perhetapahtuma suorastaan. Ja Helsingistä hajaa nykyisin 3 varttia. Sitten täällä oli Kari Peitsamo Skootteri ja Pojat, monta muuta hyvää bändiä. Täällä on aina ollut hyvä meininki, kun mekin ollaan täällä soitettu. Tulin koko perheen kanssa, valitettavasti lastenvaunut hajos. Valitettavaa. Hei, mitä kun ne Luumäet on lopettanut toimintansa, niin tuleeko Pojat -yhtyeestä uusi Ramo-tyylisen rockin tommonen suurlähettiläsbändi? Mä sanoisin, että Pojat on jo aika hyvä sellainen. Eikä tää Ramo-tyyli sinänsä, niin sehän on tuulesta temmattu käsite. Että musiikki, joka on suoraa ja nopeata, hauskaa, helppoa, yksinkertaista, kivaa. Se on sitä ja Pojat on osannut soittaa se aika hyvin. Vaikka niillä on 2 kitaristia, mikä on aina vähän semmonen. Ja molemmat vielä soittaa välillä eri juttuja. Mutta Pojat on hyvä bändi.
What did I see in those eyes? What are you trying to hide? Now I see, just like the wind in the trees, love never is what it seems to be. And I want so much to feel your touch, your scolded eyes, like winters day in Alaska, baby, gold frozen eyes. And I want so much to feel your touch, your scolded eyes, like winters day in Alaska, baby, gold frozen eyes. Sateessa istuskellaan Villu Tammen kanssa. Villu Tamme on Virosta. Suomessa sä oot kaikkein tunnetuin rockari. Oot sä Virossa kanssa niinku rock-tähti numero 1 vai tuntemattomampi siellä päin? No sanotaan näin, että mä oon punk-rock-tähti numero 1. Mut niitä on siellä nyt tunnetumpia tähtiäkin huomattava määrä. Sä kannatit perestroikan aikana itsenäistä Viroa. Onko Virosta tullut semmoinen maa kuin mitä sä halusit ja toivoit? No toi pääasia on toteutunut nyt, että se on itsenäinen. Mutta muut asiat ovat kyllä mennyt päin helvettiä kaikki. Mä ajattelen talous ja rikollisuus ja tämmöiset asiat. Politiikassakin on vähän pikkusen liiga mätä. Onko Angelin tytöt edistäneet saamelaisuutta? Onko ihmiset kenties kiinnostunut, kun ne on kuullut teidän musiikkia ja tästä koko kulttuurista myös? Kyllä jonkun verran. Että sanotaan, että semmoinen porukka, joka ei ennen oikeastaan kiinnostunut yhtään niin mikään Lappi tai saamelaisuus yleensä, niin nyt ne on niin saanut edes jotain tietää siitä, ei edes, tai sillä laillakin, ettei välttämättä ole niin edes halunnut tietää, että nyt se niin tulee tämmöisen laulun muodossa ja keikoilla esille.